Rakkaat ystävät, Jumalan armo on tullut näkyviin Jeesuksessa Kristuksessa, joka kuoli ristillä meidän syntiemme tähden ja nousi kuolleista, jotta meillä olisi iankaikkinen elämä. Jeesus ei tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan sen. Hän seisoo tänään sydämesi ovella ja kolkuttaa. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä käyn hänen luokseen. Tämä on armon ja pelastuksen hetki. Raamattu sanoo roomalaiskirjeessä 10:9. Jos siis suusi tunnustaa Jeesuksen Herraksi ja sydämesi uskoo, että Jumala on hänet herättänyt kuolleista, pelastut. Johanneksen evankeliumissa 3:16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Et tarvitse täydellisyyttä, vain uskoa ja avoimen sydämen. Tunnusta syntisi, usko Jeesukseen Kristukseen ja vastaanota hänet Herraksesi ja vapahtajaksesi. Hänen verensä puhdistaa sinut kaikesta synnistä ja antaa uuden alun. Pyhä Henki tulee asumaan sinuun ja antaa voiman elää Jumalan tahdon mukaan. Tänään on pelastuksen päivä. Avaa sydämesi Jeesukselle ja koet todellisen rauhan, ilon ja vapauden, jota maailma ei voi antaa.